Everybody, ja taas on Minecraftin aika. Pelataan täällä minun hauskassa hardcoren maailmassa. Ja tässä jaksossa yritetään tehdä vähän edistystä lisää. Me saatiin viime jaksossa vähän ironia ja hienot tuulit. Jos me käytäis niin tuolla vähän kaivelemassa aikaksi, ja sit jos lähettäis etsiä vaan uusia mantereita, minne me voitais rakentaa joku koti, niin se olisi aika hyvä edistys tälle tän episodin. Niin, tän episodin. Sitten mä jäädyn tämän episodin. Tämän episodin joku paska juttu. Niin, tämän episodin saavutus kyllä, niin hyvä minä. Jos me saatais vähän lisää puolta ja talo jonnekin ja... no joo, edistys vaan tähän hardcore-sarjaan. Ja... no mitä mä ajattelin alkaa tekemään on, että minullahan on portaali. Mä voisin alkaa tekemään vaikka siitä yhden. Tai voisin alkaa siitä Mr. Temuskun kanssa. Mr. Temuskullakin Mr. Temuskullakin on Portal 2. Ja ajateltiin, että jos me siitä aloittais tekemään kooppia. Ja olisiko se mitä te haluaisitte nähdä. Ja mä vaan sitä mietin. Ja ainakin mä aloitan niin single playerin ja siitä ihan kooppin tähän. Ja mä oon jo aloittanut niinku venin paristakea, mutta se oli vaan aloituksia, joita pitäisi näyttää, oli vähän tylsiä ja silleen. Niin mä olin jo kuvannut, mut sit se kuvanlaatu jotenkin, tai siis se oli, sen piti olla se alkuperäinen kuu ja A-video. Mutta sit mä en nyt enää jaksanut sitä silleen, mutta yritetäänpä etsiä jotain kiinnostavaa täältä. Saatais tässä jaksossa vaikka nämä armorit, niin se olisi ihan kiva silleen. Ja meillä on nyt 30 tilaa ja ollaan saatu 32, jos oikein muistin. Ja se on aika iso saavutus niin kuin näin pienelle kanavalle nyt. Ja lisäämme vielä haetaan. Kolmanteen osaan, ei, todellista. Turhauttavaa. Ja se oli hardcoren eka kausi tältä erää. Nähdään toisessa kaudessa, moro!